Kiinnikekolmiosta moi! Nyt olisi valoisaa asiaa. Tiesithän, että työmaavalaisinta valittaessa on tärkeää kiinnittää huomiota valaisimen laatuun, koska sillä on merkittävä vaikutus työntekijän terveyteen ja jaksamiseen. Heikkolaatuisissa valaisimissa on kaksi merkittävää ominaisuutta, jotka voivat aiheuttaa väsymystä, päänsärkyä, silmien rasittumista, vireystilan heikkenemistä ja yleistä epämukavuutta. Ensimmäinen ongelma on valon nopea välttyminen eli värinä, joka altistaa keskushermoston erilaisille stressireaktioille ja ärsykkeille. Tämä voi johtaa voimakkaaseen uupumukseen, päänsärkyyn ja jopa pahoinvointiin. Huonolaatuisesta valosta kärsivä työntekijä ei kykene työskentelemään tehokkaasti ja virkeästi, mikä lisää onnettomuuksien riskiä. Toinen tärkeä seikka on valon spektri. Auringonvalossa tunnemme itsemme virkeämmiksi ja energisemmiksi kuin keinovalossa. Tämä johtuu valon värilämpötilasta eli spektristä, jota mitataan Kelvin-asteikolla. Mitä korkeampi CCT-arvo, sitä kylmempi valo. Auringonvalon CCT-arvo on 5500 kelviniä, mutta joillakin valaisimilla se voi olla jopa 8000 kelviniä. Laadukkailla valaisimilla on siis merkitystä työntekijän terveydessä, turvallisuudessa ja jaksamisessa. Kolmas merkittävä valaisimien ominaisuus on riittävä valoteho. Heikossa valossa työskentely on henkisesti raskasta ja stressaavaa, lisäksi se aiheuttaa virheitä ja jopa vaaratilanteita. Valaisinta valittaessa tärkeä kriteeri on sen käyttötarkoitus. Onko valaisimen tarkoitus antaa yleisvalaistusta esimerkiksi rappukäytäviin tai varastotiloihin? Toinen valintaan vaikuttava tekijä on valaisimen sijainnin pysyvyys. Onko valaisimen tarkoitus palvella kohteessa pidempään vai hetkellisesti? Rakennustyömaalla suurempien alueiden, kuten käytävien, pidempiaikaisessa valaisussa kätevä valaisin on valaisin ketju. Se on helppo ripustaa seinälle tai kaiteeseen nippusiteillä, eikä se vie tilaa. Valaisin ketjuja on tarjolla eri pituisina ja tehoisina, ja niitä voi ketjuttaa yhteen aina 50 metriin asti. Työmaalla tapahtuvan työtehtävän valaisuun soveltuu parhaiten kohdevalaisiin. Sen etuina ovat suurempi, haluttuun kohteeseen kohdistettu valoteho sekä valaisimen helppo liikuteltavuus työn mukana. Kohdevalaisimissa sähkön syötöksi voi valita joko verkkovirtatoimisen tai akkukäyttöisen valaisimen, mikäli kohteessa ei ole verkkovirtaa tarjolla. Kohdevalaisimia löytyy sekä verkkovirta- että akkukäyttöisinä, ja niitä on tarjolla omalla jalalla, maahan asetettavina ja ripustettavina versioina. Laadukkaat ja monipuoliset työmaavalaisimet ja apua niiden valinnassa saat Kiinnikekolmiosta. Paistaa se työmaavalo risukasaankin.